No niin, terve taas kaikille, kun näette, se on Klapa täällä ja peli on päivittynyt taas, nimittäin on tullut Top Gearin tämmönen spesiaali juttu tänne ja no siis viime jakson piti mennä sinne Lego maailmaan tekemään sitä Lego Storya, mutta täällä on paljon parempaa. Tää ihmettä. Ei tänne, kun piti mennä tänne Fast Travelli ja päästään tsekkaamaan, miltä tämä näyttää. Tosi mielenkiintoinen Top Gear, totta kai kun Briteissä ollaan, niin varmaan. Miksi tämmönen spesiaali tähän on lyöty, mutta katsotaanpa. Solo. Nyt niinku on taas mielenkiintoisilla odottavilla tunnelmilla, että mitä sitä tulee olemaan. Voi olla kaikenlaista menopeliä, että se on kyllä luvassa, kun Top Gear on kyseessä, niin ihan mitä tahansa voi tapahtua. Aivan ihan tämmönen kunno. Ui, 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 nyt lähtee mainokset, kun tämä tulee, tämä saatana otsikko tähän, tämä intro. Stig drives some very fast farm equipment, I hail a taxi, and finishing with something that I'm reliably informed is a bit of a fan favorite around here. I'm Chris Harris, and this is the Top Gear Horizon. No niin, tästä kapasta ajamaan suoraan. Kyllä, ui, nyt on Klapapaka innoissaan taas, vaikka en olekaan mikään niinku Top Gearin suuri fani, mutta on mä sitä kahtonut. Monesti on kahtonut, kaikki varmaan muutki. Tämä tietoa vaikuttaa aika helpolta. Niin tämä on pysynyt tuossa saassa 4-5 yli. Meitä vamperille aika kyllä rajaan todennäköön jää aika matala. Saa nähdä kereetäänkö. Eli pitää ajaa täysiä. Autoja tulee totta kai vastaan. Ai. Niin sportti on. Vähän on niinku tommonen. Ei oikein purettu asfaltti, vaan tämä auto leijustansa koko ajan. Näin, täältä vaan kaasua. Täältä se klapaa tulee, 5.3 matkaa. Ahaa, kerkin maistu perille asti. Niin hittoo. Mä kun se tähän ensimmäisen intro, niin voi sanoa, että GG, se jakso oli siinä. No, en minä se kerkin mitenkään, 20 sekuntia aikaa. Tää ihmettää, tässä pitää oikoa jostain. Ihan niinku jumalaton oikominen pitää tää kuin 10 minuuttia, joo, ei riitä tämä. Okei, tässä pitää oikoa, pojat. Niin ensimmäinen tehtävä, missä pitää heti lähteä oikomaan, ei oo hyvä. Eikö ton 3 tähteen on? No. Ei mulla tärkeintä saada 3 tähteä tästä. Elää osu sinne puuhun. No, sitä on paluusta kuitenkin. Ihan niinku katsotaan kartasta, mistä kannattaa lähteä oikomaan, niin veetään tuolla pikkurmi tähteä kyljettänyt tällä. Spesiaalia kerrakseen, eli käytännössä mä kierrittää täältä tosi kaukaa. Tästä kun oikostamaan koko matkan, niin se on niin iso rikki, että me ei saa vauhtia tarpeeksi. On paha. Tuosta kyllä pääsit tuonne ajamaan. Tässä on paljon hyvin pirehti. Tässä mä käännän tämän auton ja sillä tää käännyt. Mä pitän kääntää tämän auton, jos pystyn. Ah yes, the Stig. Our very own UFO. Unidentified fast niin. Object. The world's least obedient racing driver. Nyt pitää sitä mennä antaa kartan avustusta perille. Pitää vähän vielä katsoa karttaa. Ja tuon navigaattori osaa laittaa meitä sinne. Niin näkö, pitää kääntö sillan kohdalta heti. On niinku antulitys tällä. Ei tule 3 tähtä, niin ei tule. Voi mitään. Nyt niinku tää karttaa taas. Niin tästä vaan suoraan tässä päästä tuonne. Tuo ties kyllä paras. Mä tuosta ajan tuolle. Niinku tuohon kohtaan, niin sitten mä pitäis päästä. Aika paha. Kokeillaan. Oli mittaka tihkeitä metiikkoja tossa.
Ne pitäis mennä 150 läpi. It's even lower than a normal lease. And that suspension is seriously stiff. It is small, I suppose. Great for threading through. Tässä loppuuko vielä aika kesken tässä kohtaa. No niin hidas. Ei oo totta. Loving your work, Stiggy. Ei tämä Otto. Teki alku tämmönen vaikea tehtävä. I'm Chris Harris. Kolme tähtäni ei sitä pääs sitten läpi. No joo, turpa kiinni. Ah yes, the Stig. Our very own UFO. Unidentified fast object. The world's least obedient racing driver. Ja oikominen tässä on niinku tuotava, mutta pitäis saada tuo vauhti pidetty tuosta 4-5. Aika vaikea tulla. Eli pitää mennä tää reittiä, mitä äsken näytin. Eli ei kannata tuonne mehtään lähteä todellakaan. Siis on kää köpeilysti pojat. Nyt tästä äkkiä tästä käännös. Pidetään vauhti yllä. Noin. Tän täältä. Käännytään vasempaan. Jaksaa ja kiihyt. Pitäis kahtoo kartta, missä mä menen täällä. Tämä tie. Kokonaan. Sitten tuosta erikanee alas. Sitten pitäisi päästä perille, mutta on niin mutkaista tietää, että riittääkö meillä vauhti. No, saa nähdä. Saapi nähdä, pojat. Nyt pitäisi tuosta ropata tuonne alas. Tuosta nimittäin liittymästä kääntyy nyt. Tässä saat vauhtia. Okei, saatiin vauhit. Hyvää. Nää on 20 sekuntia aikaa mennä tuo tienpätkä. Tämä on selvästi oikea reitti. Niin kuin näette. Mene, saatana. Joo, selvittiin. Kolme tähteen pojat, kannattiin oikkoa ja kahtu karttaa. Mitä sä toista reittiä, että ajamalla et voi saa kolme tähteen. Jos ajat ja alat videon, niin saat 100 €. Tää on tuo Topkerin oliko se Stikki vai mikähän se oli sen nimi? Ja sen asuu päällä, ai. Joo, tämä on hyvä päivitys pelliin taas. Näköjään Forza pistää parasta nyt tässä kesäaikana. Kesä niin porukka ei välttämättä pella niin paljon, tällä houkutellaan pelaajia ehkä. Sedani saatiin Kadillakin siltä, jee. Piipi, nyt alkaa varmaan seuraava osa suoraan. Tämä on aika pitkä kyllä. Tähän saisi poltettua monta jaksoa. Sitten on se Liekomaanmäkki, meillä ihan keskieräinen vielä. No, mennään toiseen. Toivon mukaan ei ole niin paha. Sitä pitää niinku oikeesti miettiä, mistä ajaa. Oho, oi, on Rampe Maarin poikainen, antakaan. Hang on, that's my BMW 1M. Ja nyt tässä on hienosti tehty, niin tuo haalariukko, niin se on tuo minun nainen. Niistä ei niinku, se ei oo niinku, jos sun hahmo on nainen, niin tuokin on sitten nainen, hyvin tehty. Ja nyt se pitää damaakkeen vältellä. Tämä ei välttämättä niin vaikee oo ees. Alusta tuli aika paljon damaakkeen ajan tuosta, en tajunnut, että mä oon tämmönen. Tässä on aikaraja ainakin kyllä riittävä, vaikka olisi 20 tuonne. Saatana. Mä olisin nyt seinään paljon pakko tuossa perääntyä. Olin nössä. Olisi menty muuten tuonne kaitteeseen ihan selvästi. Turn left. On muuten näppärä Pemaari, vaikka on kyllä aika laiska oloinen tälle peliolosuhteessa, mutta hyvin kiiltää. Ja näin. Ihan näppärä on. That's the last time we leave Stig unattended. Am I the only one who remembers Budapest? Niin, kyllä se Stigi oli. Well, this isn't stressful to watch. Ihan väärässä olo. It's a BMW, niin, no Top Gearia kahtonut. Ja satunnaisesti jotakin jaksoa. En oo mikään suuri fani ollut. Tämä on tämmönen helppo, että mä tokaan nyt tässä.
Neste kolaroi. Does 0 to 60 in 4.8 seconds. My 1M. Stig's way beyond that now. En tiedä sitten mikä, miten paljon tulee tämän ajan keulaa jotain. Kun se tekee ehkä saman tien. Look at the smoke. No, kyllä smokea tulee. Aha, sitä vedettiin aittaa vähän. Tämä hakee saatti. Harmi. En tiedä tuleeko 3 metriä, niin kyllä pitäisi siittää tuo 3 metriä, että se ei tule enempää ne makkeen. Niin vaan, ollaan puoliväli ylitetty, aika kyllä riittää. Niin just ja just. Kyllä sitä aika paljon jää ylikki, mutta varmaan suoraan aika paljon tässä. No, suoraan loppumatka tyyden, pikku mutkia. Meitä niinku omalla kaistalla tällä, ettei vaan törmätä keulaan, just tuolle nyt tulee nyppilä takkaa keula. Aalto vasta, se on kolaari, nukkakolaari. Got to admit though, Stig does kind of suit it. At the roundabout, niin. Take the second exit. Nyt tähän niinku ohjeten mukkeen tulee. Annakka saada maakkeen liikaa, kun ajatusta läpi. As much sideways action as you like. Nyt tästä mennään motoria pikkusen ollaan perillä. Se on selvä. Eikö? Niin kyllä tiedän, että mä 3 tähteä, kun on damakkeen tullut jo. Ai ai, harmittaa se ei tule 3 tähteä. Almost there now. Oh, what a shame. I was really getting into that. Just park it up now, Stig, and mind the curbs. Turn around when it is safe to do so. Se oli siinä aika tommonen rento tehtävä. Joo. Right. Oho. Back to the actual script now. Mikä traktori täällä? Ui, saakeli. Tractor. It's a tractor, obviously. But with a 5.7 liter Chevy V8 making 500 horsepower. Nyt on muuten semmonen peli, että tästä innostuu jokainen. In a barn, they say, weaned by pigs, can plow a field in under 6 seconds. Tuolla kun lähtis pellolle kylvämään, niin olisi naapurin majusti kateellinen. There's a speed camera on the M68. Rumor has it, it only flashes above 87.2 miles an hour. Our tractor has been officially clocked at 87.2 miles an hour, making it the world's fastest tractor. Eikä se tämmönen nopeustesti vaan tässä. Tää tietysti kun on lähtö, kun pitää radioa säättää musiikit pois, niin missä meni vähän vaihe tätä jakasi. En tiedä mikä 3 tähän rajaa on, mutta aika pitkä matka tuonne päätyynkin on. 3 kilsaa. Se ei ole kutosvaihetta, okei. Ollaan sen omalla kaistolla, voi hitto, kun se rupeaa just vilkuttamaan sinne. Mun pitää ottaa ulkokurvi mielellään täältä. Saadaan pidettyä vauhdit vähän paremmin. Steady on, Stig. Those are 54-inch mud tires, remember? They get a bit squishy through the corners. Nobody needs to get the harvest in that quickly. Olisiko 200 se 3 tähän rajoitus? Meillä ei ole 200 mittarissa. Alamäki onneksi tulee, missä saadaan boostia. Vähän nyt on 200. Right. Mä pidän se 200, niin mä oon tyytyväinen. Have you ever seen anything like it? That's a new tractor speed record and some impressively fast farming. 201. Onko 3 tähteä? You know what you need. Now though, it's kyllä, hyvä. Aika rento oli tuokki, mutta tuo auto, tuo traktori oli kyllä aika kova. Truck viiva tor. Ui hitto, tuo kun sais oma aion, jos porukka saa katteli sen varmaan siitä. Tuo on muuten oksetin hieno. Noniin, nytten mennään seuraavaan taas. Varmaan tässä pari jaksoa vietän näitä putkeen. Uutta sisältöä, niin mielenkiintoista itsellekin pelata. Teetään Legosta pieni tauko. Niin, seuraava. Ja sitten varmaan tässä on palkintona noita autoja on. Ja varmasti traktorinkin voi saada jossain kohin itsellensä. Nyt on tämä taksi. Tämä on tuttu auto jo aikaisemmista storeista. Which got me thinking, how fast could this thing actually go? Tämä on varmasti viimeinen, mikä tehdään tänään.
So I had a word with Aisha. Asked if we could borrow her cab for a trip to the seaside. To Bambara Beach, in fact, where we could stretch the taxi. Tämä musiikkina rupeaa soimaan, mä en ymmärrä, että jos ottaa mutelettaa saatana asetuksista, niin ei soi. You've guessed it. The cabbie will always get you to your destination very early. Aika paljon matkaa. Nyt on onneksi nopea auto, mutta en tiedä, että se pitääkö se oikko. Ja nähdään tämän ekan yrityksen jälkeen. Oh yes, spot on. Lightning reactions, quick hands. Tämä on aika mutkikasta tietä. Saatetaan sun istua ulos. Liittää nenän päätä, ärsyttää. Now that's what I call a cab. No clattering diesel engine here. This has a V12 with over 750 horsepower. Mäkin voin olla tämmönen alkuva, että mä tämän jälkeen vasta alkaisin itse tehtävä. Niin. Sätki. From now on, I say all cabs should have wide bodies and flared arches. Think about it. More stability, more speed. Minuutti on mennyt kyllä tuo aika riittävän helposti. Mitä hättää? Tarvitsee painaa kovasti. Oikko, tästähän kunnolla. Tässä oikkoa. Even has slick tires for maximum grip. Okay, yeah. On a bone dry drag strip. So they should be interesting when we hit the beach. Jaksaa elän. Kuskin niin saakelisti. Näyt tälle oikomalosta. Mä onkin se oikee tehtävä, niin meidän saisi tässä vähän aikaa. Mitä se näkyy? Ei ole kaukana. Tässä kyllä tuon riittää kolmeen tässä vaan se päätehtävä. Ja oikeasko tämä oikeasti yhtään sitten loppujen lopuksi? Mä veikkaan, että ei hirveästi säästetty aikaa tässä. Älä nyt spinnaa sinä saakeli, kun tämä on luisuva. Good work from the stick there. I'd say we're nicely warmed up for the next bit. Aha, se oli vaan varma niinku lämmittelyjuttu. So here we are then. Okay. In the old days, daredevils used smooth sandy beaches like this to see how fast their cars could go. Many early land speed records were set on beaches. Miles of space, nothing to hit. Sounds easy, right? Joo, kuulostaa aika easyltä pojat, mutta se ei varmaan oo sitä. Oh, look at that. Laying some pretty squirmy tracks there, Stiggy. That's what happens with 750 horsepower on sand. But that's the challenge here. Go as fast as possible all the way to the top of the beach. The thing is, there's something I haven't told the Stig. Varsinkin se on huono puolella, kun kaikki ajoavut on oppilainen, niin tämä vaikeampaa tämä ajaminen täällä nytte. Ei ole näin helppo voi olla, että 3.11 voi olla tässä matkailella 400 metriä. Speed record rules say you must do two runs, one in each direction before the clock runs out, which means Stiggy pulling off the swiftest U-turn, which of course is when the handbrake comes in handy. Et oo tosissas. Tää takaisin mennä. No enpä kerki mitenkään, kun mietin, että se pitää kääntyä. Joo. Ottaa alusta. Tää semmonen homma, että mä otan tähän ajoavut päälle. Mä kerkkiin. Ja mä tulin mitenkään tällä sutimalla pääse. Settings. Eikö tää vois säättää? No heitä tietenkään... Eihän tää vois säättää kesken tämän kilpailun tietenkään. Hittoo. Oh, look at that! Laying some pretty squirmy tracks there, Stiggy. That's what happens with 750 horsepower on sand. Jotenkin tämä saadaan läpi. But that's the challenge here. Go as fast as possible all the way to the top of the beach. The thing is, there's something I haven't told the Stig. Oot tuolla niinku 4 sekunnin kohdalla. Aika lailla. Jotenkin kääntymissä menee omaa aikansa, kun mä saan luisuja, enpä sen liikkeelle tunttiin.
speed record rules say you must do two runs, one in each direction, before the clock runs out. Which means, Stiggy, pulling off the world's swiftest U-turn, which of course is when the handbrake comes in handy. On ongelmia saada vauhtia, niin kun näette, ei mitenkään kerätä tuonne. Enpä tiiä, saadaan kerätäkin. Laitin kuitenkin vauhti päälle, me kilometri. Ei hittoo. Jos kyllä, kun on 30 jäi aikaa. Hyvää klapaa, hyvää. 20. ai, nyt saa nauraa. Se oli tiukilla. Tosi sama aika vaikeita mä tehtävät näillä... Avut paljon, se ei suli niin paljon, se helposti... Aika helppoa sitä kiihyttää, mutta tietysti kun avut on offline, se on vähän vaikeampaa päästä noista liikkeelle. Ja joo. Päästiin läpi. Aivan loistava juttu. Tästä jatketaan ensi jaksossa. Kiitos kaikille. Se on morjens.